Tervetuloa uuden videon pariin niin sanotusti pitkästä aikaa. Pitäis muutama rengastyö tästä pyöräyttää. Pitää saada kaverin kuplavanteisiin kumit päälle ja saadaan se sitten niinku pikkuhiljaa kans loppusuoralle. Siellä olisi vaihdeltu vaihelaatikon noit kaikki tukityynyt. Aivan tuska homma oli vaihtaa tuota etupäästä. Ja nähtävästi joutui tuot vähän. Täältä joutuu vähän vaihtaa kytkiakselin, niin Stefan joutuu vaihtaa vielä. Mut nyt olisi uudet kumit paikallaan. Oli siis semmonen holo. Siellä on sit tollanen, pitäisi ruveta sovittelemaan. Sekä sit täällä on tää niin sanotusti sydän. Venat pitäisi säätää. Ja sit noi ei ollut aukeamassa ikinä. Sitten löytyy myös tollaset. Muutama kansi. Sitten sieltä löytyy toisen moottori osia. Eikö sit vielä joskus jotain tule? Mut tossa on noi kumit, mitä pitäisi laitella. Nypätään ne tonne sivuun valmiiksi. Mut joo, näitä ollaan nyt kuumennettu ja voideltu muutamia viikkoja, niin ei noi kyllä oo mihinkään aukeamassa. Sama oli nämä toiset kannet, mitä mä purettiin, niin poikkihan ne napsuu. Induktio kuumenin lämmenin, mikäli ei ikinä onkaan, niin ois aika kiva. Mut muuten perushuoltoa jos tekis. Otetaan muuten tuot kupponen ja tuolta sitten jotain. Pom. Annetaan se lämpöä. Jotain ei ollut siis mikään mieluisin homma ei ollut. Täältä piti noin takasvingit avata ja jotta saatiin vaihelaatikkoa tarpeeksi taaksepäin. Sai se etutyynyn sieltä. Se on siis tuolla välissä. Se on niinku rungon ja laatikon väliin tulee tommonen kumilimppu. Kampperilla kun menee, niin se rupeaa jossain vaiheessa syömään vähän sisäkulmaa, mutta se ei vaarallista ole. Lähtikö se tosta päälle? Paskanmarjat tuolta. Sitten piti käydä hakea erikseen rakotulki, ei löydy mistään. Tippakannu. Ja tällä ei tee kyllä juuri mitään. Jätetään toi kaffe tohon viilentymään, niin pyöritetään noin kumit tässä välissä paikalle. Siinä se sit ois. Olikohan näissä jotain pyörimissuuntia? Ja joku ulkopuoli.
eiköhän heitellä toinen kumi pintaan vielä. Så där ja. Sitten katsotaan, saada me toi kumi vielä nousemaan tohon vanteelle, mut siinä ei pitäisi olla mitään ihmeellistä. Ja sitten toinen vielä. Sitten mä pistetään laitan tuolle kaverille. Kenen noi on, niin laitetaan kuvat, että ne on valmiina. Elikkäs, se olisi tehty. Mitäkään mä sitten niin täältä pitäisi toinen etupää omasta toisesta puolelta, niin pitäisi toi vanne irrottaa, jotta me saadaan sinne sisäkumi vaihettua. Noita täytyy purkaa ja kalvottaa ja laittaa verkkokeulalle. Eletään kuitenkin jo joulukuuta, niin mä luulen, että näillä rupeaa tulla jossain vaiheessa niin sanotusti hoppu. Siellä ollaan tyhjänä. Jos nyt sitten olisi hyvä hetki aloittaa niin aamupalalla ja tosta kahvia, kuppi mukitelineeseen ja persepenkki. Niin siis nää oli muuten sit semmonen, että mulla on toinen moottori kokonaan purettuna. Tuolta löytyy kaikki uudet laakerit. Sylinteri ja mäntäsarja pitää hommaa vielä. Mut 12-volttinen vauhtipyörä. Tuolta löytyy sit muita tingelitangeleita. Noin löytyy kaikki uudet laakerit. Nokkaksi, eli kaikki laakerit. Oikeastaan kaikki. Sinne tulee uutta.
Mut nyt on niin tämä nyt teen ekaa niin sanotusti perushuollatan. Mä olisin tuon putkista halunnut vaihtaa, mut se on mun tuuri, noin menee poikki, niin en mä sit tuu kerkeämään kyllä tulevaksi kesäksi saamaan tätäkään valmiiksi. Niin tässä on sitten nämä vanhat tyynyt. Tää oli ihan ok. Toki on se pulleeksi tullut, mutta tää rupes niinku hymyilyttää. Toi on entinen. Joo, mitäkään muuta. En tiedä, täytyis mä ottaa noi swingit vielä irti. Ja ottaa vielä poorin verran alemmaksi tai säätää niinku pykälä ylemmäksi, jolloin se tippuu sit taas enemmän. Pohjalyönti kun ei juurikaan ole. Tää on siis toiminut, mutta en tiedä, täytyy mun näitä piuhoja vähän niin sanotusti entrata vähän paremmaksi, mutta ne on ihan niitä kysymysmerkkejä, mitä kaikkea nyt ruvetaan tekemään. Tai missä järjestyksessä oikeastaan. Ilma-alusta tänne olisi kiva saada, mutta mietitään sitä sitten erikseen. Tässä ei tullut tehty oikeastaan mitään pitkiin aikoihin. Niin, ei mitään oikeastaan. No kesällä tuli tehty se kaverin kupla. Tiputettu, sinne tuli kokonaan uusi keula ja taakse vähän poria säätöä ja sitten nuo vanteet tulee menemään siihen ensi kesäksi. Jos mä saisin häneltä jotain videoita sit Bubbelwagenista, niin mä voisin niitä oikeastaan vaikka tähän laittaa. Tälleen tehdään pikkuhiljaa jotain, jos napostelee. Mutta eiköhän se rupea jossain kohtiin napostelemaan. Mulla on varmaan se etukannakin kumioissa, onko se missä, niin vois sitäkin kurkata miltä se näytti. Siis oikeesti tuolla näyttäisi olevan pitkin lattioita. Siinä on koko auton johtosarja. Ei montaa johtoa tuu. Siis konehuoneeseen. Kumpis puolella? Tuolta. Se on ihan niinku puoliksi irti toi. Et ei ihmekään, kun se moottori tekee semmoista ylös-alas-liikettä. Niin siis 12-volttinen vauhtipyörä. Jos tässä olisi tehty 12-volttisen, mutta en ole varma, teekö mä tästä moottorista sitä vai teekö mä sitten sit toisesta moottorista, missä mulla on noin kaikki uudet osat jo hommattu. Toi kuitenkin toimii toi 6 volttia toimii kuitenkin sen verran hyvin, että mut sais jonkunnäköisen puhaltimen tai jonkun niin sanotusti Kiinan vepaaston sinne, niin se pysyisi hytissäkin lämmin syksyisin. Mut saa nähdä, mitä kaikkea tässä rupeaa sitten joskus joku tekemään.
Heitetään romut helvettiin. VD40 tonne, mutta todennäköisesti turhaa, mut kulutellaan aineita ainakin, jollei mitään muuta. Ja jos tähän sit saa nähdä, jos sais hommattua kavennetun keulan. Mut siinä voi olla vaan se, että mulla loppuu aika kesken tässä hommassa. Kun ei tiedä just mitä tässä tekis. Tuot kyllä pitäisi saada ängärettyä toi Stefan varaosan numero, jos sen saisi tuot ylös jotenkin, niin löytyisi ainakin suoraan sitten heti oikee. Kaasuvaijeri on vähän sellainen, että no on se toiminut, mutta tässä on jotain Los Patentos juttuja tehty. Bensaletku mun täytyy itse asiassa vaihtaa. Mun täytyy saada bensasuoratin tonne pois konehuoneesta. Se ei ole oikeastaan kun vetää vaan poikki ja laittaa suoratin väliin. Se on siinä. Kytkimen palautinjousi on vaihdettu. Se oli pienissä osissa. Mutta eiköhän tässä hyvä tule joskus. Katsotaan. Löydän mä kynän ja paperin tuolta jostain. Kynä olisi ainakin. Ja sit se, että miksi meidän vaan tilaa suoraan Stefaa tähän näin, niin voin kuvitella, että kun mä tilaan semmosen, niin se ei varmaan ole oikein. Nämä on semmosia arpakuutioita, nämä autot, että 65 vuoden aikaa on varmana joku mennyt kajoamaan ja vaihtamaan jotain, mikä ei ole alkuperäistä. Sitä vaihdelaatikon todellisuutta tiedä, mikä laatikko tää edes on. Muuta kuin katsomaan näitä varausanumeroja, mitä näistä löytyy ja käyttämään vähän Googleja. Toki ei se Googlekaan kaikkea aina osaa kertoa oikein, mutta pikkuhiljaa. Tosi hieno kynäkin oli. Sit miten mustetta tullut, mutta painatuskirjaimin tuli, niin lähdetään sillä sitten selvittelemään. No tossa on joku sen tyylinen. En mä tiedä oliko tässä mitään ideaa tästä koko videosta, mutta mä luulen, että me ruvetaan naputtelemaan tähän tää video. Tää oli tämmönen pieni herättelyvideo tulevaisuuteen. Mä oon nyt ne renkaat laitettua ja katsottu tuon Stefan numeron ja voideltu vähän noita ruosteisia muttereita. Mutta eiköhän me jatketa jossain vaiheessa vähän lisää tätäkin elämää. Ei muuta kuin seuraavaan videoon.